Moikka! Kuten olet ehkä huomannut, niin mulla on tosiaan avautunut nyt verkkokauppa ja siellä on ensimmäiset tuotteet tällä hetkellä saatavilla. Sieltä löytyy 2 erilaista opasta ja sitten 2 tuollaista täysin uudenlaista valmissisustussuunnitelmakonseptia. Mä niistä valmissisustussuunnitelmista on kertonutkin erikseen, mutta nyt ajattelin vielä sitten esitellä sinulle nämä mun oppaat. Eli 2 opasta löytyy. Toinen on tämmöinen kuin miten valita sopivan kokoinen matto. Ja oikeastaan nämä molemmat oppaat ja kaikki ne, joita mulle jatkossakin tulee, niin on syntynyt sellaisista peruskysymyksistä, niin sanotusti peruskysymyksistä, joihin mä törmään ihan jatkuvasti. Ihan voisi sanoa, että lähestulkoon viikoittain, vähintään muutaman kerran kuukaudessa. Joku kysyy multa ajatusta, neuvoa, jonkunlaista opastusta näihin asioihin. Niin mä oon tosiaan koonnut nämä asiat nyt sitten tämmöisen opasmuotoon, että opas on ostettavissa mun verkkokaupasta. Ja esimerkiksi tämä miten valita sopivan kokoinen matto, niin tämä lähtee liikkeelle johdetuksesta ja maton valintaan liittyvistä ajatuksista. Sitten käydään lyhyesti läpi erilaisia mattomateriaaleja. Vähän esittelen niitä. Sitten mattojen huollosta käydään myös kevyesti täällä läpi. Tämä ei ole mikään huolto-opas niin sanotusti, mutta musta perustietoa vähän niistä. Ja sitten tosiaan päästään sinne mattojen mitoitukseen. Ja mä oon tänne ihan tällä lailla kuvin tuonut sitten, näyttänyt tätä, että miten ne erikokoiset matot, tai miltä ne erikokoiset matot näyttää siellä sisustuksessa, ja avannut sitten myös tekstinä tänne ajatuksiani ja niitä huomioita, mitä siinä mattoa valitessa kannattaa huomioida. Ja tämä tosiaan löytyy sieltä mun verkkokaupasta. Sama juttu sitten myös tämän näin valitset sopivan mittaiset verhot oppaan kanssa. Eli mä oon kasannut tänne tällaista hyvin yleistä tietoa verhojen valinnasta ja niiden vaikutuksesta siihen sisustuksen ulkonäköön. Ja tämä lähtee myös tämmöisistä tavallaan perusasioista ja johdannoista liikkeelle, verhojen valinnasta. On tässä kanssa kevyesti kerrottu. Tämä nyt ei ole varsinaisesti niin kuin verhojen valintaopas, missä sua neuvottaisiin, kuinka valitset niin kuin sopivat verhot, vaan enemmän keskitytään siihen, miltä eri mittaiset verhot näyttävät siellä sisustuksessa. Mutta näitä on käyty kuitenkin tässä niin kuin kevyesti läpi. Lisäksi myös erilaisia verhoja on tässä tällä lailla kevyesti esitellyt, että ne tulisi tutuksi. Jos sulla ei esimerkiksi ole minkäänlaista käsitystä siitä, mitä kaikkea erilaisia verhoja on olemassa, niin tästä saat tosi hyvän peruskäsityksen siitä, mitä kaikkia tällaisia perusverhoja niin kuin löytyy. Toki maailma on verhojakin pullollaan ja kaikenlaisia erikoisjuttuja on niin kuin hirvittävän paljon. Niitä kaikkia ei mitenkään tähän voinut listata, mutta tällaiset yleisemmät yleisesti käytetyt. Lisäksi täällä on myös tämmöinen tietoisku verhotarvikkeista ja näistä erilaisista verhokiinnitysjärjestelmistä. Näistä mä tykkään aina asiakkaille puhua ja joskus on huomannut sellaisen ilmiön, että itse suuvaihdossa näistä kertoo ja puhuu ja semmoinen tyhjä katse vastaa sieltä kuuntelijalta. Eli nämä ei välttämättä ole sinulle tuttuja. Joten tässä semmoinen kevyt kertaus ja tämmöistä hyvin perusasiaa ja näytetty kuvilla myös, että mitä eroa näillä sitten on, kuin myös sitten tekstinä olen tänne tuonut. Ja esitellyt esimerkiksi verhokiskojärjestelmästä niin nämä kaikki osat. Verhokiskojärjestelmät varsinkin niin voi olla hyvin hämmentäviä, ostettavia tai edes tälleen hahmotettavia, jos et ole niitä käsitellyt tai koskaan kiinnittänyt niinku huomiota, niin siellä on aika monta nippelinappelia tavallaan, mitä täytyy osata huomioida, niin ne kaikki on tässä sitten kerrottu läpi. Sama kuin erilaista kiinnitysjutuista. Ja sitten tosiaan siitä verhon mitoituksesta, niin mä oon tehnyt tänne aivan havainnekuvat. Aina on tavallaan sama tämä huonepohja ja sinne on sitten mallintanut erilaisia verhoja, niin siitä sä helposti hahmotat sen, että miltä se eri mittainen verho siellä huoneessa näyttää. Ja toki sitten omat suositukset annan sitten täällä vielä lopuksi. Niin tällainen verhonvalintaopas on tosiaan sitten kanssa saatavilla tuolta mun verkkokaupasta sisustuskorjaamo.fi/kauppa.
niin hanki tosiaan sieltä omasi.